Olen Ville ja työskelen The Switchillä Lappeenrannassa tuotannon koordinaattorina ja meidän päätuotteina on tuuli- ja laivageneraattorit, sähkömoottorit ja taajuusmuuttajat. Ja tämän vuoden alusta lähtien ollaan oltu osana Jaskavan Environmental Energy Divisiona. Joo, no siis ammattikoulun jälkeen sit piti päättää, että lähteekö jatko-opiskelemaan vai lähteekö töihin, niin omalta kohdalta oli luontava ratkaisu lähteä suoraan töihin. Ja minun kohdalla se toimi nyt oikein erinomaisesti. Et kyllä me jossain vaiheessa lähden itsekin vielä jatko-opiskelemaan, mutta se aikataulu on vielä auki. Yritykseenhän tulin 2015 kokoonpanoasentajana. Sitten niitä hommia tein noin vuoden siinä. Ja meidän logistiikka vastaava jäi kesälomalle ja siihen tarvittiin sinä hetkenä tuuraaja. Ja mies halusi siirtyä niihin, kun halusin oppia uutta. Ja tein logistiikkahommia siinä sitten vuoden ja pyysin saada lisää semmosia toiminnanohjausjärjestelmällisiä hommia. Ja sitten kun niitä alkoi tulla, niin loppujen lopuksi päädyttiin siihen, että siirryy kokopäiväisesti tuotannon ohjaukseen. Tuotannon koordinointi tarkoittaa pääsääntöisesti omalla kohdalla sitä, että me hallinnoimme ja tuotannon henkilöstöresursseja, eli katsotaan, että on tarpeeksi asentajia ja testaajia töissä. Ja sitten me hallinnoin noita meidän projekteja, eli aikataulutan ne sillä tavalla, että meidän henkilöstöresurssit ja projektit on niinku tasapainossa. No siis minulta henkilökohtaisesti eniten innostaa tuo meidän marinepuolella käytettävä akselikestomagneettigeneraattori, koska se laivat, tai niinku tommoset suurimmat laivat, mitä tuolla merellä seilaa, niin ne aiheuttaa aika ison määrän päästöjä ja tuolla me pystytään pienentämään niitä päästöjä ja antaa sille laivalle ne tarvittavat sähkövarat suoraan siitä generaattorista. Se yleinen stereotypia on se, että ammattikoulusta et voi edetä mihinkään, mutta se on, olen itse kokenut sen väitteen vääräksi.